on todella. Häkkinen yrittää Kulherista ohi. Toinen asia on se, että onko Villeneuvulla riittävästi polttoa. Häkkinen ja toiseksi. Hyvä. Häkkinen toiseksi. Loistavaa. Hyvä Suomi. Voittoon ei ole enää pitkä matka. Nyt on pieni mahdollisuus, että Häkkinen nousee sittenkin tämä kilpailu voittajaksi, jos Villeneuve sen sallii. Ero on 2,5 sekuntia. Näin olemme Häkkisen autossa ja hän ei pääse Fisikellan ohitse. Ei pääse. Ei muuta kuin... Tuossa olisi ollut tuo paikka. No se on vielä se tulee. Siinä se tulee. Hyvä. Häkkinen on ohi. Ja nyt Villeneuve huonosta kierrosta Urvouki. Tuleeko se voitto sittenkin Suomeen, että Häkkinen voittaa ja Villeneuve on toisena? Mika! Nyt kaikki peliin. 1,7 sekuntia on ero. No niin, nyt se on. Ja nyt tulee se takaa suora. Mennään toiseksi viimeistä kertaa. Nyt tulee, mutta tämä on viimeinen kierros. Tämä on viimeinen kierros ja sen on onnistuttava nyt. Oi mieletöntä, tuleeko se? Paina. Takaa suoraan nyt, Mika! Häkkinen voittaa! Ai mieletöntä! Hyvä Mika! Se on siinä! Sieltä se tulee! Ja Kulhauki ohi! Toiseksi! Mieletön juttu! Mäkläläiselle kaksoisvoitto! Ei, Kuusa hyytyy! Mikä voittaa? Ei hyytynyt, mutta Perkele taisi mennä vielä Villeneuvestä aivan tuolla. Ei mennyt. Kolmas. Mika Häkkinen otti urallaan ensimmäisen voiton. Ai, mahtava juttu. Häkkinen voitti. Se tuli sieltä. Se on siinä. Se on siinä. Mäkläinen Mercedekselle kaksoisvoitto. Tätä ei kukaan meiltä vie pois. Ei koskaan. Se on saatu. Ja viety historian saman tien. Hyvä Mika! 185,2 on voittajan keskituntinopeus. Ei muuta kuin voittaa. Nyt se tuli.